Coach Corner, jakso 4. Ja ensimmäistä kertaa ollaan salibändin profeettojen alta poissa, eli omilla jaloilla, omilla siivillä lennetään ja heti lähdetään niin sanotusti syvämpään kovaa vauhtia eteenpäin. Meillä on loistavia vieraita tänään mun kanssa hostannut Jouni mukana ja vieraana tänään Hannu Santanen. Morjesta Hannu. Morjes, morjes. Kiitos, että sait raapastua aikaa meille tähän keskustelutuokioon. Mikä voisi olla parempi jakso lähteä omille taipaleilleen, kun ottaa noinkin meritoitunut kaveri tähän mukaan meidän kanssa. Pakko ottaa kiinni ennen kuin mä päästän Hannu sut ääneen ja vähän kertomaan vähän sun omia taustojani, että miten me päädyttiin tähän siihen tilanteeseen, että me ollaan kaikki nyt tässä näin. Eli Facebookissa laitoin muistaakseni salibändin profeettojen alle, laitoin salibändin Suomeen jonkun, taisi olla mainos siitä, että uusi jakso on tullut. Ja siinä puhuttiin nimenomaan sitä Jarmo Härmän opinnäytetyöstä, jonka hän oli tehnyt koskien hyvää valmennusta. Ja sitten sä laitoit oman linkin tuossa avaamatta sitä linkkiä. Oletin automaattisesti, koska vahvasti oot tyttö- ja naispuolella mukana, että se koskee tyttöjä ja naisia, eli ei siis koske mua. Ja otin siihen mukaan keskusteluun vielä loistokästi, että no hei, että mä heitän tonne sen, että se kuuluu sinne. Ja sitten kun se tarina lähti menee eteenpäin, niin totesit vaan, että ei, valmennus on valmennusta. Ja sitten todettiin, että no niin, mä oon samaa mieltä, se on juuri näin. Ja se asia meni eteenpäin ja sitten jossain kohtaa laitoin sulle viestiä, että hei, että miten on Hannu, että jatketaanko keskustelua, meillä on tämmöinen podcasti tulossa, että jatketaanko keskustelua siellä ja sä olit heti mukana, siitä iso kiitos, koska se keskustelu olisi voinut päättyä siihen. Ja oikeastaan sen asian tiimoilta, niin nyt me ollaan täällä. Päästetään tässä kohtaa Hannu ääneen, eli kuka on Hannu Santanen? Ota pikkasen läpileikkausta omasta urasta. No joo, tässä voisi tietenkin pitkäänkin puhua, mutta otetaan semmoinen lyhyt kertaus. Eli joskus 90-luvun puolessa välissä eksyin lajin pariin Tampereella, että täältä kotoisin ja vieläkin asun Tampereella ja jääkiekko-ura tyssäs silloin. En pelannut missään Ilveksen tai Tapparan missään ikäkoisjoukkueessa, mutta semmoisessa tietyllä tapaa samantyyppisessä vähän alemman tason joukkueessa pelasin ja sieltä sitten sanottiin, että nyt ei riitä ja äiti sanoi sitten silloin, että tämmöinen laji olisi kuin salibändi, että lähdetkö kokeilemaan ja alku oli vähän, että mikähän se on ja siitä sitten lähdin kokeilemaan ja sitten junnuvuodet Ilveksessä pelattiin silloin, että ura loppui 2003 Mosahallin erää vastaan hävittyyn pronssiotteluun. Muistan vieläkin, että siellä oltiin joskus huhtikuussa 2003 ja vähän sitä aikaisemmin niin aloitin sattumalta valmennuksen helposta paikasta, eli pikkuvelin joukkue, 4 vuotta nuorempi pikkuveli, lähdin siihen valmentaa. Vieläkin ollaan onneksi ihan hyvissä väleissä, mutta välillä otettiin vähän ehkä yhteen. Se ei ollut ehkä paras vaihtoehto tuollaiselle just ehkä täysikäiselle herralle ja sitten vähän nuoremmalle pikkuvelille, teini-ikäiselle pikkuvelille, niin ei se ehkä paras vaihtoehto ollut. Ja 2003, kun loppui ura sitten pelaajana, niin semmoinen salibändi-legenda, valmentaja, kouluttaja ja muutenkin niin kuin paljon lajissa ollut mukana, kun Topi Tamminen kysyi, että lähdenkö lajin pariin, että lähdenkö opiskelemaan oppisopimuksella liikuntaa ja siitä innostuin ja sillä tiellä ollaan ensin Ilveksessä 4 vuotta töissä ja sitten KV:ssa vuosikymmen pikkutauoilla 1 vuoden kävin Saksassa ja vähän opintovapaata välissä ja sitten 2017 sitten nykyiseen pestiin eli Eerikkilä ja Salibändiliiton yhteispesti ja siellä tosiaan niin kuin Jappa tuossa jo sanoi, niin tyttöpuoli ja naispuoli semmoinen niin kuin oma vastuualue ja sen lisäksi tietenkin paljon muuta, että kouluttamista ja urheiluoppilaitoshaku on mun vastuulla ja sitten poikapuolen tapahtumissa toki paikalla paljon ja semmoista yhteispeliä tuossa sitten meidän tiimin kanssa, että siinä sitten neljä henkilöä meitä niin kuin isommin on siinä niin kuin yhdessä tekemässä asioita ja jos valmennustaustaa vielä sen verran, että olen valmentanut
poikia, miehiä, tyttöjä, naisia pääsarjassa, alemmalla sarjatasolla, junnuissa, aluesarjassa, valtakunnallisessa sarjassa, vähän joka puolella. Et sitten sen lisäksi vähän kouluttanut ja sitten jonkun vuoden olin, en nyt osaa sanoa montako, mutta aika monta vuotta olin sitten tuossa Tampereen urheiluakatemiassa myöskin niin kuin sitten avuvalmentajana siellä sitten, kun homma lähti paremmin liikkeelle, niin silloin lähdettiin liikkeelle siitä, että oli viisi lasta siellä tai nuorta siellä paikalla ja nyt niitä taitaa olla klassikin aamureeneissä niin joku 60, että se on vähän paisunut siitä se vuosien saatossa, että siellä on aika paljon isommat ryhmät, se taitaa olla 3 ryhmää vai 4 ryhmää tällä hetkellä, että siellä ei toki enää ole tämän nykyisen pestin aikana ollut, mutta homma on paisunut siellä aika paljon siitä, mistä on lähdetty joskus liikkeelle, että taitaa olla jääkiekon ohella, niin jalkapallon ohella niin isoilla Tampereella tuossa toisen asteen valmennuksissa, että siellä on iso määrä pelaajia ja pääsee joka vuosi sisällä. Se varmaan lyhykäisyydessään. Nyt viimeiset vuodet valmentanut sitten tuossa U17, U19 maajoukkueissa tytöissä ja siinä ainakin toukokuuhun saakka sitten ollaan mukana. Kyllä, eli kisat parin kuukauden päästä tuossa noin, ja otetaan Jouni myöskin mukaan. Sä oot nyt sujuvasti kuunnellut vaan, kun me ollaan keskusteltu Hannun kanssa tässä, niin otetaan sut mukaan. Herääkö jotain ajatuksia, kysymyksiä? No, sanoit tuosta, että pääsarja on tullut vedetty, niin ihan mielenkiintoista, koska olen jättänyt taustatutkimuksen sujuvasti tekemättä, mistä tuli pyörähdetty pääsarja juttujen puolella? No ensimmäisen kerran on olisiko se nyt sitten 07-08 ollut KV miesten divarijoukkueen valmentajana. Sitten sen jälkeen yksi kausi KV naisten liigajoukkuetta. Sitten tuli siellä miesten puolella muutos samaan aikaan. Se, jos joku muistaa semmoisen nimihirviön kuin GKV oli silloin, niin siinä olin sitten hyppäsin apuvalmentajaksi silloin mukaan siihen ja siinä taisi tulla oltua semmoinen 2 vai 3 kautta apuvalmentajana Riihimäen Japin kanssa. Sitten mä olin vuoden tosiaan siellä Saksassa, siellä semmoista seuraa kuin Weissenfels, vedin vuoden siinä Saksan pääsarjaa ja sitten 3 vuotta KVn miesten liigajoukkuetta, sitten 13-16 kaudet on sitten vetänyt, että joku kausi siinä on tullut eri pääsarjajoukkueiden kanssa pyöritty. Okei. Saksan maallakin. Joo. Minkälainen kokemus oli se Weissenfelsin vuosi? Se oli tosi hyvä. Siis, tykkäsin paljon. Perhe lähti sinne mukaan. Tyttö oli silloin pieni, parivuotias ja lähdettiin koko perhe sinne ja ihan loistava seurayhteisö siellä. Että kaupunki nyt ei ehkä ole mikään metropoli siellä, mutta seurayhteisö kyllä aivan todella hieno, että jos jollakin on mahdollisuus lähteä, niin aina suosittelen kyllä, että jos löytyy semmoinen hyvä paikka, niin tuossa nyt esimerkiksi niin Kittilän Ilkka on ollut monta vuotta siellä samassa paikassa, nyt lähtee pois sieltä ja siinä haetaan uutta päävalmentajaa, en tiedä ovatko löytäneet jo, mutta oli haku, että semmoinen pieni paikkakunta ja ihan loistava yhteisö siellä ja semmoinen kannustus, että harvassa suomalaisessa salibändihallissa on nähnyt semmoista tai pelissä on nähnyt semmoista, että siellä kun rupeaa yhteisö kannustaa, niin siellä ollaan aika äänekkäitä. Rupeaa kuulostaa jalkapallolta. Kyllä, se on aika lailla sieltä tullut ja se oli koko kylän juttu. Onko Jounilla jotain vielä? Haluatko vai meinkö täältä eteenpäin? No, täytyy ehkä, kun Hannu tuossa sanoit siitä saksalaista salibändistä meiningistä siellä, niin pari peliä on käynyt katsomassa siellä Saksassa kanssa, niin kyllä ne parhaat jengit on, voiko sitä ääneen sanoa, yllättävän hyvin. Siis sillä, että pari pärjäisi divarissa Suomessa. No, sillä mä silloinkin sanoin, että parhaat joukkueet on varmaan divarissa tasoa, sitten se keskikasti on semmoista Suomisarjatasoa ja sitten se häntäpää on varmaan sinne sitten, mikä se on 2- vai 3-divari siellä piirissä, niin varmaan sillaisen menee nykypäivänä siellä, että kyllä kärkipelaajat on ihan hyviä siellä kyllä. Sitten kun puhutaan coachaamisesta, niin lähdetään aiheen tiimolta kiinni, eli otetaan tuohon sun viimeisimpään opinnäytetyöhön, joka on 23 valmistunut, eli osaava, vaativa, ihmisläheinen, rehellinen, suora. Hyvän valmentajan vaatimukset salibändin maajoukkuepelaajien määrittelemänä ja heti syvään päähän.
Määrittele Hannu itsesi hyvänä valmentajana. Mitä kriteereitä sulta löytyy? Toi onkin hyvä. Mä ehkä lähden sillä lailla tätä asiaa purkamaan, että jos ajatellaan, että mulla on nyt kohta 25 vuotta varmaan valmennusuraa takana, ja silloin joskus joku kultainen ränkyläkin on tullut voitettua silloin valmennusuran alkuvaiheessa ja ajatellut, että niin kuin kova osaaminen itsellä löytyy, että tämähän on niin kuin helppoa tämä valmentaminen. Ja ehkä vielä silloinkin, kun liikavuosia tuossa 10 vuotta sitten, kun oli, ja ajattelin, että kyllähän mä osaan ja mä oon tosi hyvä ja mä tiedän kaiken tästä lajista ja muuta. Mutta ehkä se juttu, mikä tässä on niin kuin muuttanut itseeni, niin tässä viimeiset vuodet, kun on päässyt aika huikeiden ihmisten kanssa sparraamaan ja keskustelemaan ja oppimaan ja käymään erilaisia vääntöjä ja kääntöjä, niin se oma ajattelu siitä valmentamisesta on muuttunut hyvin paljon siihen, että aikaisemmin ajattelin, että se tärkeä juttu on se lajiosaaminen. Että se on se iso juttu, että pitää laji olla niin kuin tip-top, mutta nykypäivänä ajattelee sen niin päin, että ekana on se, että pitää niin kuin, se ihminen on tärkeämpi, se henkilö on tärkeämpi siellä taustalla, että lähtee ensin sitä, että millaisen se ilmapiiri on, uskaltaako ne pelaajat tulla sinne niin kuin omina itsenään, pystyykö ne nauttimaan siitä tekemisestä, pystyykö ne avautumaan siellä, pystyykö ne tuomaan pahat päivät mukanaan, vaikeat hetket mukanaan, pystyykö ne luottamaan siihen valmentajaan. Ja sitten jos nämä on kunnossa, niin sen jälkeen me voidaan ruveta keskustelemaan siitä, että mitä tämä peli näyttää. Et se on ehkä se mun lähtökohta siinä, että ensimmäisenä pitää niin kuin olla se kentän ulkopuoliset asiat kunnossa. Että semmoinen ehkä tyhmä sanoa psyykkinen valmentaminen, mitä se ikinä tarkoittaakaan, mutta se, että se on sitä ihmisten kohtaamista, ihmisten johtamista, siitä ihmisestä välittämistä. Ja se on se ensimmäinen juttu. Ja sitten sen jälkeen ruvetaan miettimään sitä, että mitä me tuossa lajissa tehdään. Koska tämä laji on sellainen, että vielä mä en ole tavannut semmoista pelaajaa tai valmentajaa tai tuomaria, joka yhtään peliä niin vetäisi niin virheettömästi. Että aina tulee virheitä ja sitä kautta, jos me halutaan, että ne pelaajat uskaltaa tehdä siellä kentällä jotain, niin kyllä niillä aika hyvä niin kuin uskallus pitää tai semmoinen rohkeus pitää olla siinä ja niiden pitää olla niin kuin luottavaisia, että jos mä erehdyn tai teen virheen, niin toi valmentaja on mun tukana siltikin tuossa, eikä se haittaa se juttu. Kyllä. Ja tämä on semmoinen niin kuin oppi, minkä on tässä viimeisten vuosien aikana niin kuin saanut. Ja uskallan sanoa, että vaikka silloinkin jotain sai aikaiseksi aiemmin, niin kyllä mua vähän hävettää, mitä mä oon silloin joskus tehnyt. Mä just juttelin yhden pelaajan kanssa tuossa muutama viikko sitten, joka oli silloin mun pelaaja, kun oltiin liigassa, niin mä sanoin, että kyllä mua niin kuin hävettää, mitä mä oon teidän kanssa tehnyt silloin. Aika paljon on tehnyt semmoisia niin kuin ihan pöyhöjä juttuja, mitä ei nykypäivänä teki niin kuin millään. Mutta se on kasvamista. Joku ymmärtää sen nopeammin ja joku ymmärtää sen vähän myöhemmin, ja mulla on kestänyt ainakin vähän pitempään ymmärtää niitä asioita. Tämä on jännää. Meillä on suurin piirtein, sulla sanotaan 25 vuotta, mulla tuli 30 vuotta täyteen silloin, kun lopettelin tuossa, niin kuuntelin sun sanomista tuossa, niin meillä on aika lailla samanlainen polku, niin kuin oot varmaan ehkä kuunnellutkin joissain jaksoissa, niin halusi tietää silloin nuorena kaikesta kaiken ja oli tosi niin kuin silleen laji edellä menevä, kunnes sitten jossain vaiheessa tajusi, että nyt mennään vettä ja aika kova. Ja vaikka niitä muutamia mestaruuksia tulikin, mutta ehkä se ei ollut coachaamista, se oli jotain muuta. Jouni, ota kiinni. Niin, tuossa kuuntelin tuota puhetta, niin ehkä se, niin kuin, että miten saa ihmiset semmoisen niin kuin olotilaa, että ne uskaltaa tehdä asioita ja uskaltaa yrittää, ja jos tulee virhe, niin miten ne toimii sen jälkeen, sit kun se virhe on tapahtunut, että katkeeko se hyvä suoritus siinä kohtaa vai pääseekö uudestaan kiinni siihen ytimeen, niin tavallaan ehkä se tulee niin kuin mieleen, että olen kyllä samaa mieltä, että silloin ihan alkuvaiheessa niin sitä miettii vaan, että mitä taululla tapahtuu ja mitä siinä teknisesti tapahtuu, mutta sitten tavallaan, että vaikka kuinka hyvin sen puolen tietäisi, niin jos siihen hyvään suoritukseen ei pääse enää kiinni, vaikka epäonnistumisen jälkeen, niin
niistä ei ole mitään hyötyä niistä aikaisemmista tiedoista ja semmoista osaamista, että toi on kyllä niin kuin yllättävän haastava aihealue, kun rupeaa miettimään. Ja moni toimi, mitä valmentaja tekee, mitä joukkuekaverit tekee, vaikuttaa siihen, että jatkuuko se suoritus ja meneekö se takaisin sinne oikeille jengoille. Niin haastava asia. Niin ehkä semmoinen sattumoisin opiskelujen kautta tuossa kaivoin, että tämmöinen mission statementti on joutunut tekemään tai valmennusfilosofia niin kuin tekee ja päivittäin silloin aika vähän aikaa sitten, niin se ehkä, että semmoinen itseohjautuvuus pitää olla siinä mukana koko ajan. Että ne on ne pelaajat aktiivisia tekijöitä, mutta se, että se ei poista sitä, etteikö se valmentaja pidä johtaa niitä niin kuin juttua sen tarvittaessa. Ja ehkä sitten semmoinen toinen, että niin kuin, minkä ehkä se voi niin kuin kiteyttää tämän mun ajatuksen siihen, että se valmennuksen semmoinen isoimpana asiana on luoda sellainen ilmapiiri siihen joukkueeseen, jossa jokainen uskaltaa olla oma itsensä ja niin kuin tehdä ja pelata niillä omilla vahvuuksillaan ja vapautuneesti siinä jutussa. Et se on ehkä semmoinen niin kuin lähtökohta, mikä pitäisi pyrkiä. Ja se onkin helpommin sanottu kuin tehty, että miten sen pystyy tekemään. Ja se ei tule hetkessä. Sen on huomannut noiden maajoukkueprojektien aikana, että se vaatii aika pitkän ajan tiettyjen pelaajien kanssa, että ne saa sen luottamuksen siihen valmennukseen. Pakko ottaa kiinni tuosta, kun sä puhuit, että tavallaan haluttaisiin niin kuin saada se pelaaja rohkeaksi ja muuta. Et tietyllä tapaa niin kuin pelaajalle tulisi semmoinen autonomian tunne, että hei, että mä määrään itse omasta tekemisestä ja muusta. Niin miten sä näet, onko se tietyllä tapaa se autonomian tunne myöskin sitten ottanut siitä pelistä jotain pois? Mä lähinnä haen sitä, niin kuin, että ollaanko tietyllä tapaa annettu jopa vähän liikaakin vastuuta pelaajalle hoitaa tiettyjä asioita, kun taas se peilaan tässä ehkä siihen niin kuin vanhaan tapaan coachata, että coachilla ehkä vielä selkeämmin niin kuin hyppysissä se touhu. Miten sä näet? Niin, siis ymmärrän mitä haet ja ehkä se mun ajatus tuossa kohtaa on se, että sehän on semmoista niin kuin hakemista. Välillä varmaan mennään niin kuin liian, että pelaajilla on semmoinen niin kuin turvaton olo siellä, ettei ne tiedäkään mitä pitäisi tehdä, että se on niin kuin kaos. Sehän se vanha tyyli, missä varmasti minä ja Jappa ollaan joskus poltu hyvin vahvasti hihnakkireillä ja painettu kaikkea eikä paljon keskusteltu, niin sehän on niin kuin helppoa. Silloin tiedetään tasan tarkkaan, mitä pitää tehdä, eikä tarvitse pelaajien ajatella. Mutta se, että niin sanottu uusi ajattelu, niin sehän on paljon vaikeampaa siinä mielessä, koska välillä mennään niin kuin ylitte, että on liian paljon vapauksia. Ja sitten pitää taas miettiä, että sehän tulee se johtaminen siinä kohtaa, että ollaanko me, niin kuin, ehkä me aikaisemmin ollaan kuljettu siellä edessä ja näytetty se tie, ja nykyään me ollaan siinä rinnalla ja yritetään tuoda niin kuin vielä siinä rinnalla niitä juttuja, että erehdytään yhdessä ja sitten opitaan niistä. Ja sitten tarvittaessa otetaan vähän hinoja kirjalle ja taas löysätään, että se on semmoista, se on hankalampaa, mutta mun mielestä paljon myöskin mielenkiintoisempaa. Joo, ja sanotaan näin, että huomattavasti vaikeampaa on nykyaikana valmentaa, kun se ei ole sitä, mikä se nyt oli, kato kauhean blackoutti tuolla Eerikkilässä, tämä vanha valmentaja, joka sieltä lähti, ja Kyösti Lampinen. Joo. Niin sehän lanseerasi tämän management by perkele, eli TL kysele tyyppisen, eli sulla on helpompi valmentaa, kun sä vaan kerrot tasan tarkkaan, mitä teet. Nykyisessä mallissaan, kun joutuu tai mieluummin ehkä saa ottaa nimenomaan sen pelaajan yksilönä, niin sä joudut ikään kuin coachaamaan enemmän. Eli käymään sitä debattia, ei ainoastaan omassa päässä, vaan myöskin sen pelaajan kanssa, jolloin se automaattisesti se coachaaminen muuttuu vähän haastavammaksi. Mitäs muut? Jouni nyökyttelee se, ota vaan kiinni, jos tulee mieleen. Joo, tulee mieleen siinä, mitä lueskelin sitä teikäläisen opparia, niin siinähän toistui niin kuin paljon se, että niin kuin kysymysten kautta niin kuin pelaajan herättelemistä ja sitä rataa, niin se oli kyllä niin kuin hyvä juttu ja se on niin kuin ihan ehdoton asia, että näkisit siihen niin kuin itsemääräämisteoriasta puhuttiin aika paljon siinä, niin kans siihenkin vaikuttaa aika paljon sitten se, että pelaajan niin kuin ymmärrys siitä, että mitä ollaan tekemästä, myöskin tavallaan se, että vaikka hän niin kuin saisi itse päättää paljon, että miten sillä pelataan ja niin edelleen, mutta kuitenkin se yhteinen ymmärrys siitä, että miten joukkueen
odotetaan pelaavan, ja sitten se yksilö, että kuinka hyvin hän itse ymmärtää peliä, niin kyllähän niin kuin nykypäivänä huomaa, että kun katsoo noita Z-sukupolven pelaajia, nehän oikein odottaa sitä, että niin kuin heille perustellaan asioita. Ja ne on tottunut siihen kulttuuriin, että ne oikein odottaa sitä, että he pääsevät pohtimaan ja heille perustellaan, että miksi asiat tehdään tällä tietyllä tavalla. Se oli niin kuin hyvä juttu mun mielestä, että se toistuu niin paljon, että tämä kysymysten kautta valmentaminen, niin se on oikeastaan nykyisin jo niin kuin ihan selviö. Siis sillä tavalla, että jos sille ei valmenna, niin voisi kuvitella, että aika hemmetin vaikeaa on niin kuin toimia näiden kanssa. Mutta tässähän se tulee se haaste. Mä oon jonkun verran VAT-näyttöjä käynyt nyt tänäkin keväänä tässä katsomassa ja aikaisempina vuosina käynyt niin kuin valmentajan ammattitutkinnon näyttöjä katsomassa. Ja me monet valmentajat, minä mukaan lukien, puhutaan siitä, että me valmennetaan kysymysten kautta ja ollaan niin kuin keskustelevia valmentajia. No, mennään harjoituksiin, se toteutuukin jollain tavalla vielä siellä, osalla aika hyvinkin. Sitten kun mennään peliin, eipäs toteudukaan enää. Sitten tulee se tunne siihen mukaan, tulee ne tuomarit, jotka on ihan paskoja, anteeksi kielenkäyttöni, tulee ne kaikki siihen niin kuin mukaan, ja sitten se unohdutaankin se juttu. Silloin me nähdään, että ollaanko me niin oikeasti ihmisten valmentajia vai eikö me olla ihmisten, että me ruvetaan keskustelemaan. Niin sehän näkyy siinä kohtaa niin heti, että se prosessi on tosi pitkä. Siis mä saan itseni kiinni toistuvasti, kun mä pääsen harvoin, mutta kun mä pääsen valmentamaan sinne penkille, niin mä saan itseni kiinni toistuvasti siitä, että mä paalutan niitä asioita niille pelaajille, kun mun pitäisi välillä kysyäkin niitä juttuja. Niin se on tosi vaikea prosessi, mikä toi on tuo juttu. Ja niin kuin, se asia, mikä piti ottaa vielä Jouni kiinni tuosta, että kun puhuit siitä, että pitää perustella, niin ajattelu, tämä ei ole mun keksimä juttu, tämä on ihan kopioitu suoraan siitä, mitä me ajatellaan, että meidän ajattelussa niin kuin valmentaja luo sen raamin siihen niin kuin pelaamiseen tai siihen tekemiseen ylipäätään, ja pelaajat luo sen sisällön sinne sisälle. Sen raamien sisällä ne saa tehdä niitä asioita parhaaksi katsomallaan tavalla. Me voidaan antaa jotain vinkkejä niille, mutta lähtökohtaisesti ne pelaajat siellä saa suorittaa ne juttuja. Mun on ihan turha mennä, mä nyt otan esimerkkinä, että Miisa Turuselle kertoo, että miten sen kannattaisi siellä hyökkäyspäässä tehdä maaleja. En mä osaa sanoa sille. Jos se on nyt tehnyt tuossa vajaa 40 häkkiä tuossa liigassa ja muuta, niin ihan turha mun on sille mennä sanoa. Mä voin sanoa joku vinkin silleen, että kannattaisiko tämmöistä miettiä, että te saatte sen paikan aikaiseksi, niin jotain juttua käydä siellä. Mutta en mä voi mennä sille sanoa, että lähdepä laukoon tosta kohdasta tai tosta kohdasta. Niin ei mulla mitään annettavaa hänelle siinä jutussa. Mä voin jotain vinkkejä antaa siihen pelaamiseen. Et se on se niin kuin, että helpottaa sitä kautta sitä juttua. Et se on se ehkä se juttu, mitä niin kuin, no, se liittyy siihen meidän valmennuslinjaan ja se liittyy siihen kaikkeen, mutta se on se semmoinen asia, mikä niin kuin muutos, jos ajatellaan siihen, että siihen 90-luvun, 80-luvun valmentamiseen, niin siellä oli kyllä tasan oli raamit, mutta oli myöskin sisältövalmentajalta. Ei paljon pelaajien tarvinnut paljon keskustella. Juoksit vaan niitä piirrettyjä viivoja pitkin, mitä sinne oli tehty, niin se oli siinä hyvä. Että pakko sanoa, kun me puhuttiin silloin aikaisemmin oikeastaan se, mistä tämä niin keskustelu alun perin lähti, minkä takia me ollaan nyt tässä nauhoittamassa tätä niin podcastia, niin oli se, että coachaaminen on coachaamista. Ja me ollaan tuossa nyt jo mun mielestä, korjatkaa jos mä oon väärässä, me ollaan nyt jo kuunneltu tuossa noin sitä, että se coachaaminen ei ole coachaamista ollut aina. Eli se on tavallaan, vaikka lähtökohtaisesti ne on samoja asioita, ollaan coachattu, niin me joudutaan coachaamaan niitä eri tavalla. Et tietyt asiat, me coachataan ihmistä, me coachataan lajia, me coachataan fysiikkaa, ne ei muutu mihinkään, vaan tapa, miten me niitä tehdään ja tuodaan esille, muuttuu. Ja sen takia on ehkä hyväkin kysyä, että no heittäkää, saatte molemmat, mä heitän teille kysymykset. Kumpi tapa teidän mielestä johtaa parempiin tuloksiin? Haluuko? No, ota sä Hannu vieraan roolissa, niin joo, annetaan Jounille vähän aikaa miettiä tässä. Jos me ajatellaan sitä, että pitkäjänteisesti asiaa niin kuin pitkällä aikavälillä, niin jos me halutaan, että pelaajat pelaa tätä lajia 5 vuoden päästäkin, niin ei meillä ole kuin yksi vaihtoehto. Kyllä meidän täytyy heidät saada mukaan siihen.
niin kuin Jouni jossain kohtaa sanoi se Z-sukupolvesta, että jos me niitä oteta mukaan siihen, niin jos me ruvetaan sillä lailla huutaa ja meuhkaan, kun joskus on meuhkattu, niin ne katsoo vähän aikaa ihmeissään meitä ja sen jälkeen ne sanoo, että pidä tunkkis ja lähtee meneen sieltä. Että onko se ihan tosissaan tässä jutussa. Sitten kun junnuissa paljon vielä on sitä vanhan niin koulukunnan valmentamista, niin joo, sillä voidaan saada joku aluemestaruus tai joku muu kousattua, mutta onko se sitten niin kuin pitkällä aikavälillä sitä parempaa, niin mun mielestä ei. Että kyllä se, niin kuin se vaatii enemmän töitä, se vaatii valmentajalta enemmän osaamista, se vaatii vähän enemmän niin kuin erehtymistä, kaikkea muuta ja enemmän niin kuin pitkäjänteisyyttä, mutta kyllä se lopputulos on paljon parempi sen kautta, että jos me lähdetään niin sanotusti ottaa ne pelaajat mukaan ja antaa heille mahdollisuuksia vaikuttaa. Mitäs Jouni? Kyllä. No tuossa tulee ehkä tulee mieleen sellainen tilanne, että jos miettii, että sulla olisi vaikka pelaaja, joka on syntynyt jossakin vaikka 80-luvulla tai ysärin alussa, ja sitten tulee pelissä tiukka paikka, hänellä on joku kysymys, että mitä niin pitäisi tehdä sillä kentällä, niin sehän todennäköisesti perustui siihen, että minkälaisen maailman hän on kasvanut suurimman osa elämästä, niin todennäköisesti se ottaa, että otapa Timo pallo tuosta ja syötä tuonne vasemmalle. Että se odottaa, että se tavallaan esitetään tuolla tavalla, mutta nyt kun tulee joku pelissä vastaava tilanne, niin samalla tavalla jos menee Z-sukupolven henkilölle kertomaan, että nyt ainut vaihtoehto, silmät kiinni ja tuosta pallo pelat tuonne, niin se ei toimi enää samalla tavalla. Et niin kuin tuntuu jotenkin, että se kulttuuri, kun ne on tottunut jo koulusta ja kaikista muusta lähtien niin kuin siihen, että ne pääsee itse prosessoimaan asioita, heillä on useita vaihtoehtoja, mitä tehdään, niin kuin pelikin on. Koko ajan tulee eri vaihtoehtoja, mitä valita, ja niistä pitää se paras pystyä poimimaan, niin kyllä se jotenkin tuntuu vaan, että kun tulee se tiukka paikka, niin nämä nykyajan nuoret, ainakin oman kokemuksen mukaan odottaa sitä, että heille tarjotaan esitä eri vaihtoehtoja. Että tuo on tuossa kohtaa hyvä, tuo on myös hyvä, tuo on hyvä, ja sitten he valitsevat sitä tilanteesta sopivimman. Että jotenkin, niin kuin, jos sitä vanhaa kiskojen kautta valmentumista kokeilee, niin se kuulostaa vaan hankalalle nykypäivänä. Siinä on tietysti se, mä otan kanssa tästä nyt kiinni tästä keskustelusta, niin se on tietysti se, että nykyaikaisella mallilla sulla täytyy olla tietysti sisäsyntyisesti myöskin tietyt valmiudet, mutta siellä täytyy olla myöskin valmennuksen kautta opetettuja tiettyjä asioita. Ja nimenomaan kun tulee, otetaan nyt vaikka joku kulmavääntö, että mitkä vaihtoehdot sulla on. Tämä oli tämä opinnoista vanha lyhenne, eikö se ollut HAPTE? Korjaa Santtu, jos tai Hannu, jos on väärässä. Eli havainnoi, analysoi, tee päätös ja sen jälkeen toimit. Niin tavallaan tehdä myöskin aika nopeasti ne asiat, niin kuin, mitä vaihtoehtoja mulla on, mitä lähtee tekemään. Sillä vanhalla mallilla sulla oli tasatarkkaan yksi vaihtoehto. Sä teit sen, onnistui se, tai oli se hyvä tai huono. Niin tietyllä tapaa ehkä tällä nykyisellä mallilla opetetaan, mä puhun jossain jaksossa siitä väripelistä, eli sä joudut havainnoimaan enemmän sen kentällä tapahtuvaa asiaa, niin tietyllä tapaa opetetaan pelaajia myöskin tekemään tiettyyn ratkaisuun useita eri vaihtoehtoja. Ja sitten sun täytyy nopeasti valita vaan sieltä se, että mikä se mahdollinen oikea vaihtoehto on sieltä. Mutta sitten taas, niin nämä pelaajat tietysti täytyy olla, mä voisin kuvitella maajoukkuetasolla sinne valikoituu nimenomaan semmoisia pelaajia, joilla on kyky nimenomaan tehdä tämän tyyppisiä asioita. Sitten tuleekin kysymys, että mitä me opetetaan pelaajia havainnoimaan, tekemään oikeita ratkaisuja oikeissa tilanteissa. Jos mä saan vielä ottaa yhden asian tuohon kommenttiin tuohon, kun tästä puhuttiin tästä, ja joskus on ollut tämmöinen koulutusmateriaali sekä tämmöinen havainnointi, analyysi, päätöksenteko, toimintaketju. Kyllä. Ja sitä on puhuttu, niin tällä hetkellä me puhutaan meidän noissa jutuissa enää niin kuin oikeastaan tämmöistä suorasta havainnoinnista, eli käytännössä se havainto synnyttää toimintaa ja toiminta synnyttää havaintoa, eli käytännössä se on koko ajan tämmöisessä niin kuin jatkuvassa toiminnassa siellä, eli meillä niin kuin puhutaan niin kuin taidon ekologisesta dynamiikasta ja sieltä käytännössä niin kuin tämmöisestä rajoitteiden kautta valmentamisesta ja tekemisestä, ja se on niin kuin tämmöistä, eli se ketju, mistä sä puhuit, niin sehän on aika hidas, kun ruvetaan miettimään montako juttua siinä on. Nyt puhutaan havainnoinnista ja toiminnasta, joka on koko ajan niin kuin synkronissa siinä toistensa kanssa, ja se on oikeastaan se, mitä kautta me ajatellaan sitä juttua, koska tämä lajihan on tosi nopea, ja
niitä tulee niin kuin, mä nyt sanotaan satoja per vaihto, ja sitä kautta päästään siihen niin kuin juttuun ja siihen niin kuin valmentamiseen kiinni, että mitä meidän pitäisi ymmärtää siitä. Ja tämä oikeastaan nyt siihen, mitä sä Jappa kysyit, että miten me sitä voidaan opettaa, niin sehän on oikeastaan, meidän pitäisi vaan luoda sellaisia tilanteita, semmoisia harjoitteita, missä ne pelaajille tulee sellaisia tehtäviä, mitä me halutaan. Eli käytännössä semmoisia tarjoumia sinne kentälle, mitä ne pelaajat niin kuin pelin kautta löytää sieltä ja päästään siihen haluttuun asiaan, mitä me harjoitellaan siellä. Mikä ikinä se onkaan sitten. Se voi olla vaikka, että pitäisi tulla niin kuin paljon kuljettamista vaikka pelin avulla. Ja sitten meidän pitää keksiä semmoinen rajoite, missä sitä kuljettamista tulee niin kuin automaattisesti. Niiden pelaajien ei tarvitse edes ymmärtää, että sitä kuljettamista harjoitellaan, vaan ne pelaa vaan. Ja sitten se tyhmä coach on vaan miettinyt siihen jonkun rajoitteen, mikä meidän täytyy vaan tehdä. Että toi sääntö on tollainen. Niin se on se ehkä se niin kuin asia, miten päästään niihin haluttuihin tavoitteisiin. Eli väripeli kunniaa, kiitos. No se on yksi hyvä esimerkki siitä, että jos ajatellaan vaikka sitä niin kuin tukipelaamista, eli se pallottomien hyökkääjien pelaamista, niin sehän on erinomainen harjoite siihen, että meidän täytyy koko aika miettiä sitä, että missä mun kannattaa olla siellä. Että se on esimerkiksi meidän niin kuin ykköstason valmennuskoulutusmateriaalissa se väripeli niin kuin yhtenä esimerkkipelinä siellä. Se on hyvä esimerkki siitä niin kuin yhtenä vaihtoehtona. Sitten ainahan tullaan siihen, että mitä se, että meillä on, tai sitten viime jaksossa tai jossain puhua siitä, että aina voidaan niin kuin miettiä hieno harjoite, mutta se tärkeämpi asia olisi se, että sen valmentajan pitäisi ymmärtää se, että mitä sillä harjoitteella halutaan, mihin sillä halutaan päästä. Kyllä. Et jos me otetaan vaikka normi 3 vastaan 3 pienpeli, niin sillä voidaan harjoitella niin monta kymmentä eri asiaa pienillä muutoksilla, mutta sen valmentajan pitää ymmärtää, mitä sillä harjoitteella harjoitetaan. Mihinkä me halutaan päästä, mikä se meidän tavoite, ja sitten se keskittää se oma fokus siihen tavoitteeseen. Jos ei se ole maalinteossa, niin se maalinteko on kiva lisä siellä, mutta älkää nyt antako siitä palautetta, vaan antakaa siitä palautetta, mitä me harjoitellaan. Kyllä. Tuossa opinnäytetyössä jonkun pelaajan kommentti oli, että olisi kiva, ettei olisi aina niitä samoja drillejä. Niin tästä täytyy ottaa kiinni siitä, että se sama drilli voi olla vaikka koko sen treenin ajan, se 3-3, mutta se mitä haetaan, niin muuttuu vaan sen treenin sisällä. Eli tavallaan se drilli voi pyöriä vaikka koko ajan, pannaan poikki, hei, nyt haetaan, keskitytään tähän asiaan. Tämä oli vaan tämmöinen pieni nosto. Ota vaan Jouni. Tuosta haptihommasta kiinni, toi miten Hannu sanoi tuosta että niinku, se on tavallaan, että sä keräät siellä niinku sitä avaininformaatiota ja sitten sä toimit. Niin toi niinku on mun mielestä tosi hyvä juttu. Ja siis sillä tavalla, niinku, se on periaatteessa koko ajan, kun pelissä on niin paljon asioita, mistä voit poimista informaatiota, niin sehän on vähän niin kuin, että sä luet, että sillä tapahtuu jotain, sitten sä rupeat toimimaan, sitten sun pitää sopeuttaa sitä toimintaa siihen, että mitä se kenttä tarjoaa sitä sen jälkeen. Että se hapti-juttu on vähän niin kuin se kuulostaa se toiminta, tai se ketju kuulostaa niin hitaasti toimivalta, että se vähän niin kuin jättää pois sen sopeutumisen. Kun ainahan enää niin kuin emme sillä tavalla, että jos miettii vaikka niin kuin entisaikojen niin kuin pelaajia tai sellaisia niin kuin vähän vanhempaan koulukuntaan kasvaneet pelaajia, niin nehän oli vähän sitä, että ne tykkäsivät siitä, että coach esittää heille ratkaisun, jossa on etukäteen lukittu ne vastaukset. Ja nykyisin taas, kun se on enemmän sitä, että pelaaja rupeaa tekemään jotain, se on tekemässä joku tietyn vastauksen, mutta se ei voi enää niin kuin lukita sitä etukäteen sille samalla tavalla, vaan sen pitää pystyä poimimaan ne muuttujat sieltä ja sopeutuu, niin vähän hankalasti selitetty, mutta pidän tuosta niin kuin henkilökohtaisesti tuosta tavasta niin kuin esittää asioita, että se hapti kuulostaa vähän kankelalta. Joo, sen takia me onkin hylätty sen. Joo, ja mä oon samaa mieltä tuossa noin, että kun 4 vähentää 2 pois, niin sinne jää 2, niin silloin todennäköisyys onnistua on huomattavasti isompi, kun ei tarvitse miettiä kuin 2 asiaa. Kyllä. 2 asiaa tietyllä tapaa tuossa. Kun lähdettiin nyt miettimään, tultiin tavallaan tähän niin kuin pelaajan kehittämiseen ja minkä tyyppistä se nykyaikana on, niin pakko on kysyä, kun lähdetään miettimään, jossain meidän jaksossa otettiin kiinni tuossa, että menestys ei ole kauheasti seurannut nyt tässä niin kuin junnupuolella sen jälkeen, kun vanhasta pelaajapuolusta tultiin maajoukkueelle. Tyttöpuolelle on
Sä tiedät, Hannu, oliko 2019? Taitaa olla. 21 on mestaruus. 21 oli mestaruus, joo, hyvä, kiitos. Ja poikapuolella ei sitten taas ole sen jälkeen tullut. Oliko 0-0, ikäluokat oli viimeinen toi pelaajapolku, joka oli muistaakseni silloin Halifaxissa 0-0, sieltä pronssia. Ja oliko yseillä taisi olla viimeisin poikamaajoukkueen mestaruus, jos en ihan väärin muista. Vai 99 vai 98? No 97 ainakin voitti. Niin varmaan 99 sitten. Olisiko siinä tullut joku muutos sitten? Nyt en osaa sanoa, mutta... Joo, ainakin se oli kainulainen, tuli siitä mieleen. Joo. No, mutta Joona Rankala ja kainulainen, ne voitti, sen mä muistan, ne voitti Ruotsissa sen mestaruuden. Sen mä pystyn sanoa, mutta en nyt sano, mikä se ikäluokka tarkkaan on. Niin mutta... Oikeastaan siitä, että kun puhuttiin tuossa sitä, että vanhat valmennustyyli on ollut enemmän semmoista paaluttavaa, selkeitä ohjeita antavaa. Ja nyt ollaan menty ehkä siihen suuntaan, että vastuutetaan enemmän sitä pelaajaa miettimään ja ajattelemaan. Niin mitä mieltä sä oot? Onko tällä jonkunnäköinen vaikutus ehkä mahdollisesti siihen, että menestys ei ole seurannut? Niin tämä on monisyinen kysymys, eikä varmasti oikein vastausta ole tähän näin. Niin, tämä on ensinnäkin mielenkiintoinen, että onko se... Niin kuin, toki se on tärkeä mittari, että paljonko me voitetaan, mutta sitten kun se on aina yhdestä tai kahdesta ottelusta kiinni, ja se on vähän, ehkä en yritä selitellä, mutta se on vähän epäreilu tilanne siinä kohtaa, että nyt ollaanko me hyvä salibändimaa tai ollaanko me huono salibändimaa, niin se ratkaisee käytännössä vuodessa niin kuin 4 ottelua, kun siellä on 2 MM-kisat. Ja silloin me ollaan joko ihan hemmetin hyviä tai me ollaan ihan kriisissä, siis lainausmerkeissä. Kyllä. Ja se, tekeekö se meistä nyt paremman, helppo ottaa esimerkki siitä, että missä mä itse ollut mukana, niin tekeekö se meistä paremman nyt niin kuin tyttöpuolella, kun me voitettiin 21 mestaruus, ja Suvi Hämäläinen oli aivan jumalmoodissa siinä turnauksessa, tekikö se 12 maalia tai jotain, en mä muista, ihan törkeästi teki tehoja siellä. Niin tekeekö se meistä paremman, nyt mä vähättelen niitä muita pelaajia, siellä on ihan jumalattoman paljon hyviä pelaajia, just lauantaina valittiin F-liiga All-Stars, jossa siitä joukkueesta oli 4 pelaajaa siinä All-Stars-joukkueessa, niin kuin nyt tämän kauden All-Stars-joukkueessa, joka on aika kova määrä niin kuin 6. Ja sitten siinä oli vielä Miisa Turunen niin kuin seuraavasta ikäluokasta, että niin kuin tämmöisiä 90-luvun pelaajia ei ollut kuin Hanna Niemelä koko niin kuin All-Starsissa, että kyllä se uusi sukupolvi aika kovasti tulee, niin se on niin monesta kiinni, että jos ajatellaan vaikka sitä, että silloin kun pojat voitti mestaruudet, siellä oli nämä huippupelaajat, siis tosi kovia pelaajia, jotka nyt on miesten maajoukkueen isoissa rooleissa. Ja meillä oli esimerkiksi niitä kovia yksilöitä, Ulla Valtolat, Suvi Hämäläiset, Julia Katajat, tämmöiset yksilöt siellä, jotka oli tosi kovia yksilöitä siellä. Niin se on vähän, että onko ne kumminkin ne huippuyksilöt, niin onko ne niin kuin ihan toppitasolla siinä kohtaa, kun pelataan kisoja, niin se on paljon siitä kiinni se menestys siellä. Se, minkä mä uskallan sanoa, varsinkin tyttöpuolelta, mutta ymmärtääkseni myöskin poikapuolen näkökulmasta, että se semmoinen niin kuin pelaajan taso verrattuna siihen, mitä se joskus on ollut semmoinen niin kuin, että se on keskimääräisesti noussut. Meillä on niitä hyviä pelaajia paljon enemmän tällä hetkellä tuolla maajoukkuetiellä kuin meillä on joskus ollut. Ja se ei ole millään tavalla niin kuin maajoukkuetien ansiota tai muuta. Me ollaan ehkä jotain siihen tehty, mutta seuroissahan se työ tehdään, että niitä semmoisia niin kuin hyviä pelaajia on paljon enemmän tällä hetkellä kuin aiemmin. Se on nyt esimerkiksi yksi helppo esimerkki. T18-ikäluokka, missä on ollut tällä hetkellä niin kuin 4 joukkuetta pitkän aikaa. Jappakin joskus ollut siinä B-tyttö-ikäluokassa. 4 joukkuetta pitkän aikaa. Nyt on ensimmäinen kerta toukokuussa, me otetaan sinne 6 joukkuetta, koska niitä pelaajia on niin paljon hyviä pelaajia 2 ikäluokassa, että se pelaajien taso riittää. Eli meidän täytyy lisätä sitä määrää sinne, jotta saadaan riittävästi hyviä pelaajia paikalle. Eli se peruspelaajan taso on noussut. Ehkä se kysymys tulee aina siinä, että onko meillä riittävästi niitä
kansainvälisen tason huippuja? Siis tuleeko meillä riittävästi niitä? Ja se onkin sitten isompi kysymys, miten me saadaan ne kansainvälisen tason huiput niin kuin ylös. Ja jos me ruvetaan katsoa sen verran vielä sanoa, että jos me ruvetaan katsoa meidän huippuja, sanotaan viimeisen vuosikymmenen aikana, sieltä 90-luvun puolesta välistä 2000-luvun puoleen väliin näitä huippuja, joista ne on tullut, niin aika iso osa on tullut pikkuseuroista. On Hollolaa, on Lappeenrantaa, on Pirkkalaa, on kaikkea tämmöisiä niin kuin pieniä paikkakuntia, mistä ne pelaajat on tullut, Loppee, kaikkea näitä on tullut, tosi paljon pienistä paikkakunnista pelaajia, niitä ihan huippuja. Toki siellä on sitten klassikit ja muut sitten siinä mukana, mutta iso osa on tullut pikkupaikkakunnilta. Onko siinä jotain, en tiedä, mutta yksi niin kuin esimerkki siitä. Niin, se voi olla, että siellä on ollut nimenomaan, kun sä puhut pienelle paikkakunnille, että sulle ei ole mitään muuta tietyllä tapaa tehtävää kuin se yksi laji. Sulla on vapaat kentät, sä voit mennä itsenäisesti sinne pelaamaan, tehdä kaikkia kivaa ja muuta tämmöistä, niin varmasti näin. Joo. Ja mä oon samaa mieltä siinä tavalla, että kyllähän paljon on kiinni myöskin siitä, että minkälainen ikäluokka sulla on. Et voihan olla, että jossain ikäluokassa on ihan hemmetin hyviä, hemmetin kovia, paljon semmoisia, jotka pystyy nimenomaan niin kuin tuottamaan. Ja sitten tulee vaan semmoinen ikäluokka, että ei vaan yksinkertaisesti ole. Niin siinä mielessä mä oon samaa mieltä, että se ei ole kauhean reilua niin kuin puhua siinä aikana, mutta kuitenkin mä väittäisin. Ja jos otetaan tsekkiä vielä sen, siellä on tullut, en osaa sanoa, mitä ne on muuttanut, mutta aiempaa verrattuna, niin kuin tyttöpuolta varsinkin pystyn sanoa, poikapuolta ilmeisesti vähän aikaisemmin jo, niin nyt tulee huippuja sieltä. Niillä on ollut hyvä joukkue, mutta se terävin kärki on puuttunut, nyt niillä on siellä niitä. Joo. Eli se iso muutos on tullut siitä, että sinne tulee niitä oikeasti ihan timantteja. Siellä tuli poikapuolella silloin, kun ne voitti niitä mestaruuksia junnuissa, en nyt muista vuotta, olisiko ollut se 0-0 justiin, että joku siinä ikäluokassa, niin nehän on nyt miesten maajoukkueen kärkipelaajia. Kyllä. Sama juttu nyt tulee tytöissä, siellä valittiin jo yksi Lahdessa pelaava pelaaja, niin olisiko Independent Magazineit valinnut sen maailman 7. parhaaksi pelaajaksi nyt jo. Eli kovia pelureita rupeaa tulemaan sieltä niitä yksittäisiä yksilöitä, jotka pystyy ratkoon pelejä. Kyllä, just näin. Eli olette sitä mieltä maajoukkuet ja coachien keskuudessa, että ei ole syytä huoleen, jatkatte omaa toimintaanne ja olette sitä mieltä, että tavallaan se toiminta on riittävää? Niin, ainahan pitää parantaa. Koskaan ei pidä olla tyytyväinen siihen nykytilaan, vaan ainahan pitää miettiä, mitä voidaan tehdä paremmin, mutta se, että kyllä meillä nyt aika paljon hyviä asioita tehdään ja pyritään, mehän ollaan vaan tukitoimi, eihän me olla se, joka tehdään niin kuin pelaajia. Me ollaan tukitoimi. Parhaimmillaan nuo pelaajat on, ajatellaan vaikka jotain 17 vaihetta maajoukkuejutut siihen, niin ne on parhaimmillaan varmaan 15 päivää meidän mukana, siis tapahtumissa yhteensä, 15-20 päivää varmaan vuodessa. Ei niistä tehdä siinä pelaajia. Me voidaan tukea sinne seuraan, me voidaan olla niihin yhteydessä, me voidaan tukea valmennusta. Niin aina pitää olla kriittinen, mutta se, että en halua vanhoja muistella liikaa, mutta pelaajapolut on kumminkin semmoisia, että siellä oli esimerkiksi silloin jossain vaiheessa, niin tiettyjen tapahtumien välissä oli 1,5 vuotta väliä. Oli niin kuin edellisen ja seuraavan tapahtuman välissä. Niin ei sekään nyt ihan hirveän tiivistä se yhteydenpito niihin seuroihin ollut silloin. Niin kuitenkin pelaajatarkkailuja tehtiin myöskin näiden edellisten leirien välissä. Että. Kyllä, varmasti joo. Ja onhan meillä niin kuin samalla tavalla, niin kyllä, just näin. Mulla olisi tämmöinen kysymys tuohon, kun vertaa vähän niin kuin aikaisempaa aikaa ja sitten tämä maajoukkueiden aikaa. Että jos ottaa, tämä on ollut noin 7 vuotta nyt maajoukkueiden voimassa, eikö vaan suurin? Silloin pilotti oli 15-17 ja sitten niin kuin United-toiminta alkoi 17 keväällä. No niin. Eli rupeaa jotakuinkin sitä luokkaa 7 vuotta. Otin tuossa niin laskeskelin vähän vaikka nämä onkin huonoja mittareita aina nämä yksittäiset turnaukset ja yksittäiset pelit, niin kuitenkin 17-24 välillä on tullut arvokisosta kuitenkin niin 6 kertaa pronssista mitalia kouraa, ja sitten siitä jos ottaa edellisen aikavälin, eli 09-16, niin siellä on tullut vain 2 kertaa, kun laskee yhteen kaikki maajoukkueet. Niin heitän tämmöisen kysymyksen, pitkä poukkoileva kysymys, mutta
noi itsemääräämisteoriat ja mistä puhuttiin aikaisemmin, että valmennukselle on erilainen niin kuin vaade kuin aikaisemmin, vaatii ihmislähtöisempää tekemistä ehdottomasti, täysin samaa mieltä siitä, mutta sitten se, kun tietää, että vielä se silloin 09-15 aikavälillä, silloin enemmän puhuttiin pelistä ja teknisistä ominaisuuksista, silloin oltiin vielä vähän, valmennuskulttuuri oli vasta lähöillään muuttumaan, kun vertaa nykypäivän, onko joku heittänyt tuossa niin sit siinä suhteessa, että kuinka paljon painotetaan tämmöistä niin itsemääräämisteoriaa ja tällaisia pelaajia osallistavaa puolta versus sitten että puhutaan sitä itse kovasta niin osaamista pelistä ja tekniikasta ynnä muusta tämmöisestä, niin kun selkeästi huomaa, että se tulos on ollut parempaa silloin, kun vielä valmennus on ollut niin kuin ihmisten kohtaamisen kannalta paskempaa, toisin sanoen, niin silloin se tulos on ollut parempaa. Onko sillä joku vaikutus, niin kuin, että nyt puhutaan näin paljon niin kuin näistä itsemääräämisteorioista ja muista, vai onko se vaan sattumaa? Sehän on hyvä kysymys. En mä osaa vastata ainakaan tuohon, että varmasti sillä on... Nythän niin kuin, täytyy muistaa, että nythän niin kuin seuraavat nuorten kisat niin kuin tytöissä ja pojissa on ensimmäiset kisat, kun voidaan sanoa, että ne pelaajat on ollut niin kuin maajoukkuettien alusta saakka mukana. Eli käytännössä 2017, kun maajoukkuetie on alkanut, niin nyt tämä 05 ja 06, jotka on vanhemmat ikäluokat tytöissä ja pojissa, niin nythän ensimmäistä kertaa ne on niitä, jotka silloin oli niitä D-poikia ja D-tyttöjä, niin 2017. Tähän mennessähän niin kuin on ollut osan matkaa tai hyvin vähän aikaa mukana sitten noissa niin kuin hommissa, että se on niin kuin oma hommansa. Se on aina sitten kysymys, että kun mä en pysty sanoa tarkkaan sitä, että mitenkä paljon, mä olin toki mukana silloin pelaajapolullakin Sisä-Suomen alueen valmentajana ja muuta, mutta sen niin kuin, että paljonko kaikkea on tapahtunut, sen mä uskallan sanoa, että semmoinen niin kuin valmentajien välinen niin kuin sparraus ja keskustelu ja epäviralliset ja viralliset niin kuin yhteydenotot valmentajien välillä, niin sitä on paljon enemmän verrattuna siihen ainakin, mitä mä koin silloin jossain kohtaa pelaajapolulla niin kuin olleen. Et sitä on niin kuin huomattavasti enemmän. Meillä on kumminkin joku 100 valmentajaa tässä meidän verkostossa mukana, pojat ja tytöt yhteen laskettuna. Ja niistä iso osa kumminkin toimii siellä seurajoukkuearjessa eri puolilla Suomea. Et meillähän on niin kuin joka puolelta Suomea valmentajia. Tässä on poikapuolella alueelliset United-joukkueet ja tyttöpuolella joka alueelta löytyy valmentajia ja muuta tämmöistä. Sillä niin kuin niitä kontakteja kyllä on siellä. Ja sitten, että mistä me puhutaan, niin ja mä väitän, että me puhutaan aika paljon pelistäkin, siis että ehkä se niin kuin semmoinen tämmöinen itsemääräämisteoria ja se ihmisten kohtaaminen ja semmoinen niin kuin puoli, niin se on siellä taustalla. Meillä on aina jotain aiheita siihenkin, mutta kyllä me sitten, kun me ruvetaan niin kuin lähtee siihen tapahtumaan, niin kyllä me kovasti siitä pelistä puhutaan ja pyritään niin kuin toisiamme sparraamaan sen tapahtumankin aikana. Että se on semmoinen niin kuin, en mä osaa vastata tuohon niin kuin suoranaisesti, mutta kyllä sitä nykypäivänäkin tehdään, sitä puhutaan niin kuin pelin kautta paljon ja esimerkiksi nyt vaikea verrata vanhaa aikaa, mutta esimerkiksi niin kuin, onhan meillä paljon videoita käytössä. Me tosi paljon katsotaan videoita niin kuin valmentajien kesken, pelaajien kanssa, erilaisia juttuja, että kyllä niitä niin kuin hyödynnetään ja se, että miten toi menestys tai niin kuin ei-menestys on tullut, niin mistä se johtuu, niin varmaan jokainen projekti on omanlaisensa, mistä se johtuu. Mä en pysty sanoa kuin yhdestä pronssista, missä mä oon ollut mukana, että se oli 2022, että siitä mä voin jotain sanoa, mutta mihinkään muuhun mä en oikeastaan uskalla ottaa kantaa, kun en ole ollut niin lähellä siinä, että se on sitten muiden ihmisten, että sen verran pitää sanoa kumminkin vielä, että Suomi on vieläkin ainoa maa, jolla on kaikista arvokisoista vieläkin mitallit. Kaikista salipädimaista. Eli ei kovin huonosti kuitenkaan, vaikka aina katsotaan sieltä sitä mestaruus kelpaa. No. Kyllä. Kyllä. Ja ei ollutkaan niinku semmoinen, että tarkoitusti kerron nyt, että mistä se johtuu. Ei ollut niinku, se ei ollut siinä oikeastaan pointtina, että ehkä vaan kun on koettanut niinku pohtia vaan sitä, että kun Tsekki tosiaan niinku
aika hyvä meininki on siellä päällä, ja niin kuin joukkuepelikin, mitä on jonkun verran katsonut noita junnujen pelejä, ne pelaa aika hyvää joukkuepeliä tällä hetkellä. Aika hyvät jatkumot, ja usea pelaaja tekee yhteistyötä keskenään sillä kentällä, näin niin kuin kansankielellä laitettuna. Sitten toinen, mikä on tullut mieleen, on se, että kun paljon puhuttiin silloin 7, 6, 5 vuotta sitten vielä niin kuin yksilön taktiikasta ja siitä, että miten yksilö ymmärtää peliä ja niin edelleen, niin jotenkin siitäkin tulee mieleen, että kun näyttää se tsekkiläisten peli soljuu aika mukavasti yhteen, että usea pelaaja tekee yhteistyötä samaan aikaan, kollektiivi aika hyvin käytössä, niin silleen, että voiko olla, että on niin kuin tuolta maustesirottimista tullut niin kuin muutama naksu liikaa yksilön taktiikkaa tai sellaista, että se ei liity niin paljon siihen joukkueen yhteispeliosaan. Mahdollista. Sitten mä heitän tähän heti toisen puolen, että esimerkiksi meillähän on isot massat pitkään mukana. Eli me ei olla tehty semmoista, en osaa sanoa, miten se tarkalleen Tsekissä menee, mutta se, että mehän ei olla tehty semmoista niin kuin vahvaa rankkausta. Esimerkiksi jos ajatellaan vaikka U17 pojissa, niin niillä on ensimmäisessä tapahtumassa syksyllä, niin niillä on 4 joukkueellista pelaajia siellä paikalla. Toisessa tapahtumassa vielä 2 joukkueellista pelaajaa paikalla. Jos me ajateltaisiin, että ainoa niin kuin, lähtökohta kokonaisuudessa on se, että me halutaan se mestaruus Heinolla millä hyvänsä, niin silloinhan pitäisi tehdä siinä mahdollisimman aikaisessa vaiheessa se päätös, että hei, tässä on meidän hepat, näillä me mennään ja tätä porukkaa ruvetaan leirittää. Mutta se meidän lähtökohtahan on ollut toisenlainen, että me yritetään mahdollisimman isoa määrää pitää mukana. Sama esimerkki tässä tämä T18, mitä aikaisemmin sanoin, että tuodaan se 6 joukkueellista pelaajia vielä tapahtumiin niin kuin maajoukkueen tielle mukaan, vaikka ne on vahvasti synkronoitu noihin maajoukkuejuttuihin. Et voi siinäkin olla se juttu, että miksi vaikka se joukkueen pelaaminen ei olekaan ihan briljanttia sitten niissä jutuissa ja niin kuin tapahtumissa, ja miksi ei näytäkään ihan parhaalta mahdolliselta. Et varsinkin tiedän, että poikapuolella on se, välillä se valmentajillakin vähän se tuska, että onko meillä liian paljon pelaajia tässä pyörinyt, että me ei päästä niin kuin tekemään niitä asioita. Tyttöpuolella meillä tulee jossain kohtaa vaan se, että sitten rupeaa olemaan tietyt pelaajat, että no nämä on ne, että näitä nyt enempää ei kauheasti ole, että me ei voida kauheasti tässä pyörittää niitä niin kuin massaa vaikka niin 19 maajoukkueessa. Ne tietyt pelaajat pysyy siinä, mutta poikapuolella valinnanvaraa on vähän enemmän. Ja voiko se sitten olla toisaalta niin kuin syy tähän juttuun? Mitäs tuossa jossain viisastelin ja nostin esille sitä, varsinkin poikapuolella, että kun on U17, sittenhän siihen tulee periaatteessa vuoden käppi, no parhaathan pääsee siitä sitten jo U19-leirille mukaan ja muuta. Jos siitä laitettaisiin tietyllä tapaa semmoinen, että kun on U17, sitten olisi vaikka työnimi U18, ja sitten on U19, joka sitten taas pelaa maailmanmestaruuksia, sitten U19 jälkeen seuraava steppi on se U23, niin laitettaisiin siihenkin väliin muutama steppi, koska ihan varmasti siellä on pelaajia, jotka halutaan kierrättää ja pitää tavallaan toiminnassa mukana. Ja sitten se olisi valmiita siihen 2-3, ja sieltä sitten toki parhaat taas jo miesten maajoukkueessa mukana. Että sulla olisi tietyllä tapaa semmoinen isompi pooli, joka pyörisi koko ajan siinä mukana, olisi loopilla, ja silloin se näkin se pystyisi pyörittämään ehkä sitä toimintaa vähän eri tavalla. Mitä mieltä, Hanna? Mitähän mä uskallan vastata tähän, nyt jos mä puhun ihan läpi ja päähän, niin kun, en ole ihan kartalla, mutta siis maajoukkuetiellähän on P19-tapahtuma, yksi tapahtuma ainakin vuodessa, joka liittyy tähän kokonaisuuteen. Ja mun mielestä niitä ei ole enempää sen takia, koska niitä ei mahdu niin kuin kalenteriin järkevästi. Ja jos ajatellaan nyt vaikka, että nythän on U17 on 07 nyt, jolla on tapahtuma nyt huhtikuun lopussa. Pelaavat Sveitsiä vastaan maaottelut, siellä on 2 joukkuetta. Ja sen jälkeen niistähän 07, niin niistähän osa pääsee sitten niin kuin U19 maajoukkueeseen, koska siellä on 6 ja 7 on sitten. Ja sittenhän taas vuoden, niin kuin ensi kaudellahan on 08 on U17, jonka jälkeen ne pääsee, joku kisat on ensi toukokuussa vuoden päästä, niin nehän pääsee siitä jo sitten mukaan taas U19. Periaatteessahan siinä tämmöistä käppiä ei tule, vaan nehän pääsee sitä suoraan. Toki se määrähän on paljon pienempi kuin mikä siellä U17 on, mutta sehän on ihan ymmärrettävää, että jos puhutaan
U17 2 joukkuetta tai sitten mennään U19 ja siellä on 2 ikäluokkaa ja 1 joukkue, niin sehän on ihan ymmärrettävää, että se määrä pienenee sinne, mutta tämmöistä niin sanottua niin kuin, että joutuisi odottaa tietyn ajan siinä, niin sitä ei ole. Silloin aiemmin, kun oli U16 maajoukkue, niin silloinhan tämä haaste tuli. Siinähän tuli se vuoden odotus, mutta nyt kun se on U17, niin silloin sitä ei tule. Ja siihen 2-3 mä en uskalla sanoa mitään, kun mä tiedän, että siitä on muutakin keskusteltu, että mikä sen rooli tulevaisuudessa on, niin mä en uskalla sanoa mitään siitä. Että sitä pitää kysyä herra Kettuselta sitten, että missä se menee sitten. Ehkä lähinnä mietin sitä, että niin kuin puhuttiin tuossa, niin U17, totta kai kärkijätkät menee jo U19, mutta siellä on varmasti paljon semmoista hyvää materiaalia, joilla potentiaalia on myöskin tulevaisuudessa olla siellä mukana, mutta nyt tässä kohtaa on pelaajia, jotka on parempia. Niin lähinnä se, että tietyllä tapaa pidettäisiin ne kaverit, jotka on ollut vaikka U17, U19 mukana, ollut niissä pitkissä kinkereissä mukana, mutta ei pääse, niin pidettäisiin tavallaan kuitenkin koko ajan mukana siinä, ettei ikään kuin hukattaisi niitä mihinkään. Niin se ehkä oli tässä se ajatus, että koska helposti... No se P19 maajoukkuetie tapahtuma vähän vastaa tuohon. Sen mä uskallan sanoa tyttöpuolen kokemuksella, että ne, jotka tiedostavat, että U19 ei ole mahdollisuutta, niin kyllä niitä aika vaikea on saada mihinkään muihin tapahtumiin. Siis kyllä se tosi haastavaa on saada, kun ne ymmärtää sen, että okei, mulla ei ole tuonne mahdollisuutta, niin kyllä aika paljon on niin kuin, silloin se pitäisi olla ilmasta toimintaa ja sitten tiedetään taloustilanne ja sitten se ei ole kauhean helppo juttu. Ja jos joudutaan maksaa, niin aika harva sinne haluaa tulla siinä kohtaa paikalle, ainakin tyttöjen puolella, ja luulee, että poikien puolella vähän sama juttu tulee siinä kysymykseen, että he ei koe saavansa siitä lisäarvoa sen rahan suhteen, mitä siitä pitää maksaa. Hei, täytyy sen verran ottaa kiinni. Tämä on tämmöinen, tulee heittona mieleen, kun muistan, kun sanoit Hannu aikaisemmin siitä, tuli puhetta niistä vanhoista ikäluokista, missä tuli just niinku pikkupaikkakunnilta, pikkuseurasta tuli sitä ratkaisevaa pelaajaa, Lastikkaa, Kainulaista ynnä muuta, niin silloinhan oli just sulla oli enemmän paikkoja pääsarjoissakin, minne sä pääsit ratkomaan pelejä. Että niin kun oli enemmän jengejä liigassa siihen aikaan ja sitä rataa, niin mielenkiintoista on nähdä sitten vuosien päästä, mikä vaikutus tällä on ollut, että F-liiga mennään nyt pienemmällä pumpulla läpi, että Divarissa on enemmän jengiä, että jotenkin tämä sarjan järjestelmäkin vaikuttaa kuitenkin aina siihen, että kun ratkaisijoita sillä voi olla vaan niin kuin X määrä. Että jos sulla on vähän isompi sarja siellä, niin sulla pääsee vaikka se häntäpään jengeissä, useampi pääsee pelaamaan nuorempikin Jannu sitten niitä ihan ultimaattisia huippuja vastaan. Niin mielenkiintoista nähdä niin kuin sitten toikin, että mikä vaikutus on sitten tulevaisuudessa. Niin, ja sitten kun ymmärtääkseni miesten puolella, niin toi liiga on aika kahtia jakautunut, että ne nuoret huipputalentit, niin aika nopeasti niistä häntäpääjoukkueista lähteekin niihin kärkipääjoukkueisiin. Ja ymmärtääkseni myöskin ensi kaudelle näin on tapahtumassa, että se kahtia jako tapahtuu aika selkeästi. Ja sitten jos sä ootkin siellä omassa joukkueessa ollut se ykkösratkaisija, ykkösylivoima, tuplapelaaja vai mikä kamukspelaaja se nykypäivänä on, sitten sä menekin siihen kakkos-kolmoskenttään, niin onko se hyvä juttu? Niin Tämä on se aina se, että kun sinne sen ylivoimaankaan ei mahdu niin määränsä enempää pelaajia. Ei mahdu. Mitäs puhuttiin aikaisemmin tuossa, että 2 kuukautta 19, tyttöjen 19 kisoihin, niin missä mennään valmistautumisen osalta tällä hetkellä ja minkälainen buugi 19 tyttöjen maajoukkueessa on? Valmistautumisen osalta kaikki isot asiat on tehty. Varaukset, majoituspaikat, ohjelmat, tämmöiset niin on tehty aika pitkälti. Totta kai semmoisia pieniä viilauksia pitää tehdä. Otteluohjelmat tiedetään, vastustajat tiedetään, tunnetaan aika hyvin. Oli hyvä tapahtuma tuossa kuukausi sitten Puolassa. Siellä saatiin hyvä info vielä 2 semmoista vastustajasta, joita ei ole aikaisemmin kohdattu. Ja tässä kohtaahan maajoukkueen valmennuksella on vähän tylsä aikaa. Nythän me vaan katsellaan pelejä ja katsellaan, miten meidän pelurit pärjää siellä. Ja sitten kun loppuu pelit, niin täytyy ottaa aina yhteyttä pelaajiin ja kysellä, että miten hoidetaan tämä seuraava 2 kuukautta tässä. Että se rupeaa kumminkin
Onneksi ne on junnupelejä vielä jäljellä, että parilla pelaajalla loppu kausia tuossa lauantaina niin kuin liigan osalta, mutta onneksi junnupelit jatkuu että kuukauden päästä pitäisi valinnat olla tehtynä ja pelaajille ilmoitettuna ja sitä kautta sitten pikkuhiljaa niin kuin kohti kisoja, että vappupäivänä alkaa meidän leiri ja siitä lähdetään sitten kohti kisoja valmistautumaan, että ei tässä joku alle 60 päivää, niin ollaan jo työn touhussa niin sanotusti. Kyllä, kuulostaa hyvältä. Jouni, onko jotain ajatuksia? Tämä ei liity tuohon kisahommaan, mutta niin tämä on se, mistä puhuttiin yhdessä podissa, että jos minä olisin niin Hannun pelaaja nyt ja sitten Hannu antaisi mulle ohjeeksi, että nyt Jouni optimoipa tilaa vähän paremmin tuossa, niin mitä helvettiä mun pitäisi tehdä? Mitä se tarkoittaa? Tämä on hyvä keskustelu ja mä kuuntelin sitä ja olin vähän jopa kiukkunen teille siitä asiasta, kun mä tuossa on hyvä hiihtolenkeillä kuunnella näitä podeja tänäänkin aamulla, kun kävin, niin tuossa muutaman podin kuuntelin, mutta sehän meidän valmennuslinja, mikä on tehty, se on ehkä 19 valmistunut sen hyökkäyspelaamisen osalta, tai ei se vieläkään valmis ole, mutta on sitä paljon käytetty, niin eihän me sitä näytetä pelaajille. Eihän me puhuta siitä, että optimoi tilaa tai jotain niin kuin priorisoi valinta tai jotain. Me pelaajille sillä lailla puhuta siitä asiasta. Me puhuttu, esimerkkinä, mä otan nyt vaikka itseltä, kun mä en ole seurajoukkueessa ollut 7 vuoteen valmentajana, mä en pysty puhumaan se seurajoukkueen puolesta kauheasti mitään, mutta tuossa maajoukkueesta, niin mitä me nyt vaikka puhuttiin viimeksi, tai mitä pelaajat puhuu, niin pelaajat kun teki videoita ja sitten kysyttiin, että no mitä siellä näkyy. No ensinnäkin tässä on hyvä, kun tässä on tuo leveys ja syvyys meillä hyvin käytössä. Et meillä on tuo kentällä hyvin tuo leveys ja syvyys tuolla. Eli ne ymmärtää sen, että siellä pitää olla leveä, niin ei voi olla kaikki samalla puolella, eikä voi olla kaikki niin kuin omalla kenttäpuoliskolla, vaan pitää olla syvyys siellä niin kuin kentällä. Että siellä pitää olla jossain tuunilla syvyys siellä. Eli eihän me... ensimmäinen termi oli meillä, kun me lähdettiin valmennuslinjaa tekemään, niin siellä oli aikaisemmin termi tilan maksimointi. Mutta se on tosi huono termi, koska sehän tarkoittaa sitä, että me ollaan takapuoli kiinni laidassa tai pohkeet kiinni laidassa ja ollaan ihan pirun kaukana toisistaan. Ja sitten me muutettiin se termi tilan optimoinniksi, jotta me ymmärretään se, että se riittää, että joskus se OK on vaikka 5-7 metriä keskiöä ylittäjä, se on ihan hyvä paikka siinä. Ei meidän tarvitse mennä maalin taakse silloin, siinä esimerkiksi niin kuin syvyyspelaamisen näkökulmasta. Mutta eihän me puhuta, jos me puhutaan vaikka siitä, että meillä on tämmöinen termi kuin laadullinen ylivoima. No mitä se tarkoittaa? Sanotaan pelaajille, että tehkää laadullinen ylivoima. No ei kärryäkään, mitä se tarkoittaa. No sitten kun me ruvetaan puhua vaikka siitä, että jos mä otan nyt tyttöpuolen esimerkiksi, jos annetaan pallo hyökkäysalueelle Miisa Turuselle tai Suvi Hämäläiselle isoon tilaan 1 vastaan 1, niin todennäköisesti se on ihan hyvä tilanne meille. Eli se on laadullinen ylivoima. Se ei tarvitse siihen toista pelaajaa. Muille pelaajille voi sanoa, että menkää nyt hemmettiin kauaksi siitä, että se voi hyödyntää sen, että se pystyy omia juttujaan tekemään siinä. Sillä on ihan hyvä tilanne siellä. Mutta niiden muiden pitää ymmärtää se, että sille pitää pystyä pelaamaan se sellaiseen hetkeen, että se ei joudu heti painiin sen pallon kanssa. Eli puhutaan siitä edusta, mistä tekin olette puhunut jossain kohtaa, että pystytään saamaan etuun pallo, jota kautta voidaan tehdä jatkumosia hyökkäysalueella. Kyllä. Eli mä käytän esimerkiksi itse paljon valmennuksessa sitä edun niin kuin käsitettä. Pelaajat ymmärtää, että jos sä pelaat hyökkäyspäähän pallon pelaajalle etuun, niin silloin todennäköisesti on ihan kiva tilanne siellä. Tai sä pelaat sen paineeseen. Eli se on se valmennuslinja meille valmentajille se ajatus, että mitä missäkin niin kuin hetkessä pitäisi opettaa, ja sittenhän se on meidän juttu sanottaa se pelaajille, jotta he ymmärtää sen asian. Ei me puhuta tilan optimoinnista tai me puhuta siitä, että teet tuki paineeseen tai teet tuki johonkin tämmöiseen. Ei me puhuta semmoista jutuista, vaan pelaajille pitää osaa sanottaa se niin, että he ymmärtää sen siellä pelitilanteessa. Esimerkkinä se etu. Mun mielestä se on hemmetin hyvä termi siitä, että onko sillä pelaajalla etu, kun sä pelaat sen pallon sinne, vai onko se paineessa siellä. Sen pelaaja ymmärtää. Meneekö tämä linjaus
niille seuroille, jotka on maajoukkuettien niin kuin yhteistyöseuroja, tai menestää kaikille seuroille tämä on kaikkien käytössä. Kaikkien käytössä. Jokainen valmentaja, joka on ostanut valmentajan pelipassia, niin pääsee sen valmennuslinjan näkee. Ja tätä valmennuslinjaa käydään läpi isosti meidän valmennuskoulutuksessa. Noniin. Eli siitä kysymys, että mä mietin vaan sitä, että jos edelleen nämä on näillä termeillä, eli optimointia ja muuta, niin sanotetaanko se jossain auki enemmän, mitä se optimointi tarkoittaa, vai jätetäänkö se vaan ikään kuin sinne sanana optimointi? Mä mietin sitä, että kuinka moni valmentaja ymmärtää sanan tilan optimointi, vaikka se lukisikin sieltä. No sitä varmaan voisi sanottaa vielä paremmin. Mä en nyt ihan ulkoa muista sitä, että miten siellä meidän valmennus siellä MyIVeissä löytyy ne jutut, mutta siellä on myöskin sanotettu niitä niin kuin auki, ja sitten myöskin valmennuskoulutuksessa totta kai sanotetaan niitä auki. Et ehkä enemmän se, että jos katsot sieltä esimerkiksi tilan optimointia, niin mitä siellä lukee ensimmäisessä, että kaikki pelaajat osallistuu hyökkäyspeliin. Okei, se on selkeä juttu. Se ensimmäinen vaihe junnuissa, kun lähdetään, niin minä olen puolustaja ja minähän pysyn tässä maalivahdin vieressä, kun minä olen puolustaja. Tuttu juttu, koska valmentaja sanoi, että minä olen puolustaja. No pitäisi saada kaikki mukaan siihen. Sitten seuraava juttu on se, että me varmistetaan, että siellä olisi leveys ja siellä olisi syvyys siellä kentällä. Et kyllähän sieltä niin kuin näkee ne, mitä se käytännön tasolla tarkoittaa se. Ja se, että kun siinä nyt on 3 termiä, niin siellä on 2 niin kuin yksilöön liittyvää termiä ja 1 kollektiiviin liittyvää termiä. Tässä mietin, tulee vaan mieleen tämä, niin kuin puhuttiin jossain aikaisemmin tuossa, että joku kysyi silloin, kun itsekin teki sitä vanhaa koulutuspolkua siinä, että Jabba, sulla on varmaan hyviä harjoituksia. Mutta joo, löytyy ihan älyttömästi ja saatte niitä ja muuta. Mutta älkää niin kuin ottako semmoisenaan niitä, vaan miettikää se, mihin tarkoitukseen niin tietyllä tapaa niin kuin tämän ajatuksen myöskin tuohon niin kuin linjaukseen ja optimointiin, että joo, että älä kopioi tietyllä tapaa suoraan sitä, vaan ymmärrä se, mitä se tarkoittaa se asia. Ja vasta sen jälkeen lähde viemään sitä siihen käytäntöön. Että. Ja ehkä semmoinen, mikä tässä niin kun, nyt kun muistipalaa pätkittäin, niin 2 asiaa tähän liittyen. Toinen on se, että jos oli koronasta jotain hyötyä, niin silloin meillä oli aikaa tehdä materiaaleja, niin meillähän löytyy sieltä valmennuslinjan takaa, niin meiltä löytyy jokaisesta näistä termistä niin kuin videot ja esimerkit, mitä se käytännössä tarkoittaa. Eli että hae syöttölinja vapaaseen tilaan. Siellä on esimerkit miesten pelaamisesta, eli miesten maajoukkuetason pelaamisesta ja tyttöpelaamisesta, mitä se tarkoittaa niin käytännössä se esimerkki siellä. Eli siellä on kaikista näistä hyökkäyspelaamisen termeistä löytyy termit, ja kun on esimerkit niistä videoiden kautta, mitkä pystyy katsomaan, että okei, se tarkoittaa siellä on vähän jopa piirustuksia ja ympyröitä ja viivoja löytyy sieltä, että mitä se käytännössä tarkoittaa. Eli sieltä löytyy tämmöisiä esimerkkejä, ja se toinen puoli, niin siellä löytyy myöskin harjoitteita, nekin on tehty silloin ja osa vähän myöhemmin, että siellä on niin kuin just semmoisia esimerkkejä, että mitä tällä harjoitteella voidaan harjoittaa, esimerkiksi se, että hae syöttölinja vapaaseen tilaan. No, tällä voidaan sitä harjoittaa, siellä löytyy ne jutut sieltä. Kyllä. Mutta on taas siinä valmentajan ymmärryksessä, niin kuin sanoin, että ymmärrä, mitä sä haet sillä, miksi tätä teet. Joo, niin onko ajatuksia? Sillä mietin vaan, että kato, kun mä oon käynyt Eerikkilässä viimeksi vuonna 2018, että sen jälkeen en ole siellä käynytkään, niin tämä olisi niin kuin, äsken, sä kiteytit sen hirmu hyvin, kun sanoit se, että lähditte liikkeelle sen tilan maksimoinnista ja sitten mentiin optimointiin, niin tuo kun saisi leikattu tuon sun puhekohan tuosta ja ottaa vaikka tämän webbikamerakuvan siihen vielä mukaan, että siitä kun klikkaa, niin siitä tulee Hannu selittää juurta jaksaa oikein, että mitä se tarkoittaa. Joku tommonen, kun sinne olisi, kato, kun kaikki ei käy siellä niin paljon sillä Eerikkilässä, niin se olisi ihan hyvä että saisi tämmöisen oikein rautalangasta väännetyn tämmöisen. Niin, eikä hyvin harva siellä käykeä, ja sitten niin kuin paljonhan me tehdään niin kuin esimerkiksi koulutuksia. Meillä on 20 ykköstason koulutusta vuodessa esimerkiksi ympäri Suomea, missä näitä asioita käydään vahvasti läpi. Meillä käy semmoinen 300 ihmistä varmaan ykköstason koulutuksen vuosittain. Eli kyllä me niissä käydään sitten paljon läpi näitä, ja ne meidän kouluttajat on koulutettu näihin juttuihin, niin kuin, että miten niitä käydään läpi. Joo, kaikennäköisiä videoita on tässä mietitty itsekin, että voisi tehdä, mutta sitten on ehkä aikaresursseja tullut vastaan, että vielä ei ole saatu semmoista niin kuin tehtyä, että pohdittu niitä, mutta se, että ymmärrystä yritetään lisätä koko aika. Se on ehkä
aikaisen juttu, että niin kuin erilaisin keinoin. Ehkä semmoisen asian vielä otan siitä meidän valmennuksiin, että ylöskunta ja puhutte niistä iästä, mitkä siellä on, jotain 8, 9, 90, mitä siellä onkaan niitä, niin mä katson paljon enemmän sitä tasoa. Siellä lukee taso 1, 2, 3, 4, 5. Eli aika, jos me ruvetaan katsoa, on sitten miesten liigaa tai naisten liigaa, niin aika monella liigajoukkueellakin on vielä aika monessa asiassa tekemistä, jos ruvetaan niitä peruspelaamisen periaatteita katsomaan sieltä. Ja siksi pitäisi aina miettiä, että millä tasolla me pyöritään tässä kohtaa. Eli se, miten mä käyn esimerkiksi koulutuksesta läpi, on paljon sitä, että tässä on niin kuin, taso, kattokaa, oletteko ton tason niin kuin läpässyt jo, osaako nämä pelaajat nämä asiat. Jos osaa, niin menkää seuraavalle tasolle. Ihan sama, mikä se ikäluokka on, onko se sitten 9-vuotiaat tai 13-vuotiaat tai 18-vuotiaat. Ja sitä kautta lähtee sitä asiaa viemään eteenpäin, että kun se on vähän siitäkin kiinni, että mitä heidän kanssaan on aiemmin tehty tai koska he ovat aloittaneet lajin tai kuinka paljon ne on harjoitellut tai muuta tai mikä se valmentajien osaaminen aikaisemmin on ollut. Kyllä, niin, just näin. Monessa. Hyvä. Mä luulen, että me ollaan tässä nyt semmoinen 70 minuuttia painettu menemään. Mä luulen, että tarinaa varmaan riittäisi enemmänkin ja voi olla, että otetaankin Hannu vielä lisää tarinaa, mutta lähdetäänkö vetää loppuyhteenveto tässä näin, mitä tänään ollaan saatu aikaiseksi. Eli käsiteltiin hyvää valmentajaa siihen alkuun, sieltä loistavalla aasinsilalla maajoukkuetien toimintaan. Kysymykseen siitä, tuottaako meidän toiminta tällä hetkellä kansainvälisen tason pelaajia, ja sitten päästiin tänne loppuun vielä näihin meidän optimointeihin ja muihin. Eli sitten kuulijalle tai katsojille, jotka tätä jaksaa katsoa, niin veikkaisin, että aika hyvä kattaus asioita, mitä ollaan saatu käytyä läpi tuossa. Ja niin kuin sanoin, niin mä uskon, että jos Hannulla vaan aikaa tulevaisuudessa riittää, niin eiköhän me keksitä lisää tarinaa. Vai mitä mieltä olet? Hannu ja hiljaiseksi. Joo, aina kun jos on mahku, niin ei se, jos on hyvä aihe, niin aina on kiva sählystään puhua. Kyllä. Mitäs Jouni? Joo, hyvää keskustelua ja sitten kun tulee jotain ajankohtaisia, jotain semmoisia uusia tämmöisiä kuumia topikkeja, niin ehdottomasti. Ja täytyy Hannulle sanoa sen verran, että katsoin viikonloppuna tuo Loisto vastaan Saipa-matsin, katsoin sen kokonaisuudessaan, niin kyllähän tuo Turusilla oli aika lapaa sinne syönnillä, viiskas pari aika kaukaa. Normipäivä. First day. Siellä on taas mennyt jaot näköjään vähän sekaisin, kun se on aina ihan epätoivosta. Aina Miisan puoli voittaa siellä, niin se on. Minkä se näille voittaa? Toivottavasti myöskin toukokuussa käy sillä lailla, että normipörssipäivä tuolla Lahdessa. Kyllä, just näin. Ei mitään, hei, kiitoksia herroille, niin laitetaan tässä kohtaa nauhoitus poikki ja lähdetään suunnittelemaan seuraavia nauhoituksia. Kiitoksia kaikille. Kiitos. Kiitos Hannu.